Morjesta, se on Juha Ruokalainen, Stunt Freaks Team Oy:stä. Meitä on kolme henkilöä tässä pyörittämässä sitä yritystä. Meillä on nettikauppa, ajetaan stunt-näytöksiä ja tehdään videoita. Mä teen toimarihommia ja graafista suunnittelua. Janne Myllyaja tekee myyntiä ja graafista suunnittelua. Antti Leppänen tekee videotuotannon ja kaikki me tietysti ajetaan. Isä on ollut aina yrittäjä ja sen myötä on tullut semmoinen yrittäjyyshenkinen. Ja isä ja veli on auttanut sen yrityksen perustamisessa, muuten se olisi onnistunutkaan, kun se on niin paljon kaikkea byrokratiaa. Ja kun harrastaa tämmöistä lajia, niin ei pysty asumaan Mannerheimin tiellä, että pitää olla pikkusen lääniä ympärillä, että pystyy tekemään hyppyreitä ja räjäyttelemään autoja ja ajamaan kelkalla järvessä. Sponsorit on mahdollistanut sen, että me ollaan pystytty parantamaan meidän ajamista ja videoita ja tapahtumia ja kaikkia tähän harrastukseen liittyvää. Iso kiitos, hei! Niitä harrastuksen myötä on tullut semmoinen työ meille kuin nettikauppa, missä myydään moottoripyöriä, kameroihin ja kännyköihin tarrasarjoja. Ja se työ tehdään internetissä ja toimisto kulkee repussa mukana ja se voi laittaa missä vaan pystyy. Stunt Freaks Team on meille kolmelle elämäntapa ja se vie meidän kaiken ajan. Siinä tapahtuu kaikki sen ympärillä. Nyt meillä on tavoitteena se, että saataisiin säännöllinen kuukausipalkka tästä irti.